Eli moikka kaikille, mä teen nyt tämän talliesittelyvideon. Eli tässä on tallin ovi. Ja tää on meidän tallin parvekkeella, koska me ei ole keksitty mitään muuta paikkaa. Ja parveke on nyt ihan hyvä, kun sieltä ei pysty varastamaankaan kukaan mitään hevosia. Niin me ajateltiin, että parveke olisi hyvä paikka. Niin. Mutta, eli siis kun me tullaan tänne, niin on ovi. Joudutaan tulemaan ehkä tuolta. Tänne nyt ei ole mattoja täällä, kun meillä on siivouspäivä, niin ei ole mattoja tuossa lattialla nyt. Mutta mennään talliin nyt tosiaan. Eli avataan tää ovi. Tän saa lukkoon. Laitetaan aina yöllä lukkoon. Jos joku kiipee tänne. Mut tuskin kukaan nyt silleen tekisi. Sen saa tosta niinku lukkoon. Okei, eli heti kun me tullaan tähän talliin, niin tuolla on niinku hevosia. Eli heti tästä ovelta on tämmönen matto. Noin tuossa tuulettumassa on tämmönen matto. Sitten tässä vieressä on harja, jolla me sivutaan aina karsinat. Lakastaa heint sieltä pois. Ja sitten tässä heti oikealla on ton Amikon loimi yleensä. Se ei kyllä yleensä ole tässä, mutta nyt se on tässä, koska Eeva on tuolla yömaastossa, niin hän otti sen pois ja laittoi sen tähän. Ja sitten tässä vieressä on tosiaan tää Bellan karsina. Tässä on niin kuin tämmönen kulmakarsina, mikä on jaettu 3 osaan. Ei kun Amigo on tossa. Mä katsoisin, että ei olekaan. Amigo on tossa. Hän luimistelee, en tiedä miksi. Varmaan iltaruoan aika olisi, koska mä oon jo 15 minuuttia myöhässä iltaruoan kanssa. Ja siis mä en ole äsken kuvannut. Mä selitin tässä kaikkien äsken kuvannut. Tässä on siis kulmakarsina on jaettu 3 osaan. Ja tässä on Bella, jolla on tossa toisen vesiastia. Eli meillä on kaikilla hevosilla vesiastia tossa lattialla. Ja vedetään se joka päivä aina se vesi. Siinä on tosiaan Bella. Ja tossa on Amikon karsina. Eeva tuli maastosta Skipperin kanssa. Moi. Joo, tossa on siis Amigo ja Amigo ryttyilee nyt korot tuimussa, koska mä oon 15 minuuttia myöhässä iltaruoan kanssa. Ja tuollakin on toi vesiastia. Skipper varmaan odotti, että heti kun hän tulee talliin, niin on iltaruot karsinassa. Oikein tulee korvat hörössä tänne. Nyt Skipper pysyy paikalla. Joo, ja tässä on Skipperin karsina. Skipper on tosiaan meillä vuokralla nyt hetken aikaa, niin tää on Skipperin karsina, mutta Skipi ei nyt oo siellä, koska hän on tuossa käytävällä hoidettavana. Ja hänelläkin on siellä vesiastia. Sitten tässä on tämmönen ihme kaukalo. Mä en tiedä miksi tässä on tämmönen. Tässä on niin jotain kukkia. Mutta ilmeisesti ei ole enää, koska meidän äiti on luovuttanut sen suhteen, että se saisi tehtyä tästä joskus oleskelupaikan. On ollut vähän aikaa. Mutta sitten me ollaan pilattu tää. Hehe. Niin tässä on Skipin loimi, joka sille pitäisi laittaa. Sorry. Vielä mä harjaisin. Mä laitan Skipin loimen tohon. Ihana aurinko lämmittää. Ja sitten toi Amigo. Mitä? Sitten, joo, tässä siis Eeva pitää välillä loimia. Mä en pidä ikinä aamuloimia tässä. Eli siis Eeva pitää tossa välillä sen heppojen loimia. Urg, täällä on kylmä. Sitten tossa on aamu. Aamu kattelee sinne ulos. Ja tässä on siis aamun karsina. Karsinan naru, se on kuminauhaa. Ja aamu kattelee melkein aina tonne ulos. Ja sillä on nyt sen loimi päällä. Ja aamullakin on tuolla sen vesiastia, niin kuin kaikilla meidän hepoilla. Ja sinne on jäänyt vähän jotain röhnää, kun mä oon siivonnut. Ei vitsi, Skipperin loimi tippuu tosta tonne alas. Tonne parvekkeelle. Terassille se huono puoli tästä parveketallissa on, että kaikki tippuu tonne terassille aina. Näistä raoista. Mutta sitten kun tässä on ollut nämä karsinat, niin sitten on tämmönen matto. Mä kerron teille salaisuuden. Kun me siivutaan karsinat, me lakastaan heinät tänne maton alle. Älkää kertoko kelkkää. Ja nämä matot on täällä ärsyttäviä. Tässä on tosiaan Skipperin talliesittelyä. Tässä on tosiaan Skipperin suitset, jotka aivan pitäisi viedä kohta pois. Ja Skipper lainaa nyt aamun. Skipper on ilmeisesti päättänyt lainata aamun riimua. Jota se ei saisi tehdä. Pysy paikalla. Skipperilla on kauhean nälkä.
Voitko sä please hakea? En voi, koska mä kuvaan tätä tallivideota. Mutta sitten meillä on tässä tämmönen Eevan ilmeisesti tuonut tähän. Siis muuten unohdin mainita, että tässä hoidetaan hevoset. Tässä on riimunaru ja siinä hoidetaan. Puuttuu se toinen riimunaru, kun meillä on käytävää. Joo, ja tässä on meidän harjapakki, meidän harjoja, eli meillä on tämmönen pakki, missä mä voin tehdä erikseen videon sitten näistä harjojen esittelyistä, mutta siellä on jotain harjoja kyllä, joilla me sitten harjoitetaan meidän heppoja. Ja tämä harjapakki kuuluu tänne. Eva, vaistetkö? Mä laitan tämän harjapakin. Tuohon on pudonnut toi. Bella! Siellä. Omikon riimuja, niin riimunaru on pudonnut, Eeva nostaa ne aamun riimu kuuluu, ei kun suitsit kuuluu Eevalta tässä. Okei, hei nyt. Eli tässä on meidän nämä paikat, missä me sieltä suitsia ja riimuja. Ne on tosi sekavat, mutta tässä on aamun paikka. Aamulla on ainoastaan siisti. Ja aamun loimi kuuluu siis tähän, jollei se ole sillä päällä. Ja tässä on Eevan heppoja varusteita. Ja niin sen verran, mitä tuohon mahtuu. Ja tuossa on Amikon sadaloimi. Ja sitten tässä on Bellan suitset ja ton, Bellan ja Amikon suitset. Sitten näiden suitsi- ja varustejuttujen alapuolella on heinäsäkki. Meillä ei ole siellä nyt kauheasti heinää, mutta meillä on alakerrassa vielä yksi varastossa vielä yksi heinäpussi, niin käytetään sitten se niin tähän kanssa. Hepot saa päivällä, aamulla ja illalla heinää ihan tarpeeksi. Ja sitten tästä, mä siivosin täällä vähän, eli tästä heinäjutusta. Näiden varusteiden vieressä on tämmönen sekalaatikko, missä on kaikkea, niin meillä on täällä, me säilytetään jotain, tässä on pari kynää tossa, hyi vitsi, mun sormi näytti läskiltä. Joo, eli pari kynää on tossa, sitten täällä on tämmösiä rusettijuttuja, tollasia rusettiponnareita, niitä on tuolla lisää. Ja kyniä, ja sitten tosiaan tää on siellä suitsia, mitä me ei käytetä. Sitten on aamun tällainen pinteli, jota mä käytän sen kanssa, koska se kolhii niin paljon, niin sillä pitää käyttää pinteleitä ja tällaisia, että ne tukee sen jalkaa. Niin tässä on aamun pinteli. Ja toi tarraosuus on tuolla sisällä, että sen saa kätevästi käännettyä sinne. Tai laitettua sen teipin, kun tuon kierrittää sen jalan ympärille. Eeva on nyt hakemassa sitä loimea tuolla. Eeva harhailee siellä. Löytyi. Hyvä. Eli, ja sitten tässä on niinku tämän aamun pintelin lisäksi on lämpömittari, joka itse asiassa nyt näyttää, oh my god, 15 astetta vaan. Joo. Ja sitten tässä on näiden tämän pintelin, aamun pintelin lisäksi pintelipatjoja. Aha, ovi meni lukkoon. Eva, menikö? Ei. Pintelipatjoja. Mä löysin otsapanta. Muutama otsapanta tuli alhaalta. Joo, tämmönen nahkonen, mutta eli pintelepatjoja on ja sitten näitä pinteleitä, itse asiassa pinteleitä, ei nyt ole tallissa, mutta niitä haetaan kyllä. Meillä on semmonen sininen rulla. Oh my god, joku kattoo tänne, kun me kuvataan täältä videolta ja täältä vaan jotain aamutallia, joku nainen kattoo tänne ja nauraa. Siis me tehdään iltatallia eikä aamutallia. Hyvä, nyt toi koripsupsaukku, niin ei kuule enää meitä. Jatkuu. Eli tässä on meidän ruoka. Siitä on nyt puolet noilla hevosilla laitettuna. Ja etsit likaa, niin kuin noit karsinat, kun laitat heinää. Tai voit liata, mutta älä laita kamalaan paljon. Aamulle ruokintalistasta katsotaan. Aamulle pitää laittaa 3 kourallista. Ja Bellalle 1 kourallinen. Eli tässä on heppoja ruokaa. Mä oon tehnyt erikseen tänne semmosen videon, missä mä teen sitä ruokaa, niin tässä on ne ainekset, mitä mä sitä käytän siihen. Ja sen löydätte, koska mulla ei ole kauheasti videoita täällä vielä, niin löydätte sen. Kato tosta ruokintalistasta. Ja sitten on tämmönen ylimääräinen astia, jossa ei käytetä mitään. Johon ei laita mitään, mutta se on tossa vaan niinku, jos joskus sitä tarvii. Sitten meillä on tänne, missä laitetaan ruokaa. Ja tämän sekalaisen pöydän ympärillä. Unohdin sanoa muuten, että tuossa on leipiä, pieniä leipiä, mutta suurin osa niistä leivistä on nyt tuolla heppojen niin tuolla ruoka-astioissa, koska ne saa iltaisia iltaherkut. Mutta tässä on liikutuslista. Ja tässä on meidän kaikkien hevosten nimet. Ja sitten me laitetaan aina rasti, kun me ollaan liikutettu se.
Ja tää aloitettiin tänään, niin mä en oo tänään ratsastanut aamua, koska silloin on tänään vapaapäivä. Mut sit mä ratsastin 2 kertaa Bellalla ja Eeva ratsasti 2 kertaa Amikolla, niin aamulla oli tänään vapaapäivä, niin sitä ei ratsastettu ollenkaan. Ja aina kun se on tosiaan ratsastettu hevonen, niin sit laitetaan tohon rasti. Ja liikutuslistan vierestä löytyy ruokintalista, jossa siinäkin lukee kaikki hevosten nimet, aamu, sit päivä ja ilta ja hevosten nimet. Ja sitten niissä lukee, että kuinka paljon saa mitäkin ruokaa ja milloin tehdään aamutalli. Ja nyt tänään oli vähän myöhässä tuo iltatalli. Milloin tehdään aamupäivä ja iltatalli, niin siinä lukee ne. Mut tuo lukee, että se on välillä tollon. Niin. Ja me tosiaan, sit mä voin tehdä erikseen vielä videon niin tästä näistä liikutuslistoista ja ruokintalistoista ja niistä harjoistakin. Koska joo. Mutta mulla ei oikeastaan muuta näytettävää enää tässä tallissa. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja joo, tossa on tosiaan toi pyykkinaru, se ei ole aina siinä. Et se on nyt vaan siinä, koska äiti kuluttaa nyt siinä pyykkejä. Ja tossa on noin hepatko, ne on lähdössä nyt pois täältä, mutta nyt ei vielä ole lähdössä. Mut kiitos kun katsoitte videon ja moikka!